Moi Tube. Tänään pelataan Clash of Clans. Niin just. Ja Barbariakin pitää siirtää. Okei. No. Menen nyt siihen. Hyvä Barbariakin. Mun pitää nukkua. Et nukkua. No niin, se muutui itaaksi. Oh, se on hidas. Nyt. Okei. No. Mä oon tämmöisessä klaanissa. Pro Donate. Mutta laita paussi. Anteeksi pikkuhäiriö. No niin, pikkuhäiriö vaan. No niin, nyt jatketaan. Nimi siis on Pro Donate. Tämmönen klaani. Ja tää saa ilmaisen liiderin. Ja sitten voi lähettää dragoneita, jos mahtuu. No. Tai honkeja. Tai minioineita. No, ja sama. Tai jotain kummallista. Sitten startataan Klauarssi. Moi Waisavet. Se maksat paljon. Älkää ihmetelkö, jos mulla on näin vähän goldia. Ei tän TH:n takia, vaan kun mä oon kehitellyt näitä aitoja näin paljon. Viimeksi hänellä oli 1 levus. No ei nyt ihan 1 levus. Mulla oli kaikki kyllä 4 levusia. Ja nyt mulla on 151 ainakin. Mun muistaakseni mulla on 151 aitaa. Kultamuovia. Ja 1 tämmönen 7-levukalle. Ja taitaa VS. Joo ei. Siis tulkaa tänne klaaniin, tää on niin hyvä. Minä voin näyttää Easter eggin Barbaria Kingistä, kato. No, kävelepäs nyt. Boing. Se hyppää sänkyyn, ei saa hyppiä. Maksaa niin paljon. No niin, moikka Tube. Hei. Okei, tässä... Tube, tässä vielä teille tämä Boulder-suutti. Miten se pääsee pois? Ja heippa Tube.